Kaikille, meikäläinen on Mr. PvP ja Saffert Saarinen. Mulla oli sellainen juttu, niin että jos ette ole vielä kattonut mun Mr. PvP-kanavaa, niin voitte käydä katsomassa. Ja sitten, mainostusta. Ja sitten jos ette ole kattonut myöskään Saffert Saarista, niin muistakaa mennä katsoa myös sekin. Mutta ei teidän ole pakko. Ja jos te näette tämän videon, niin sitten te saatte, te voitte laittaa kommentteihin, jos mä tekisin jotakin videoita. Mun naama ei näy sen syyn takia, koska mä en ole vielä 12-vuotias. Ja kaikki nyt laittaa tälle varmaan dislikea. Ja mun kaikki toiset videot, niin ne on ollut ihan surkeat, mä tiedän. Mutta mä ajattelin, että mä aloitan kokonaan alustasta. Mä aion tehdä jonkun toisen kanavan, mutta te voitte laittaa kommentteihin, minkälaisia videoita mä sit tekisin sillä kanavalla. Joo, mä oon aika nuuvu kaikessa PvP:ssä ja kaikessa sellaisessa, mut mä ajattelin aloittaa tubettamisen kunnolla, niin mä teen, jos te tykkäätte videoista, niin kun mulla tulee 10 laikkia yhdessä videossa, niin sit mä alan tekee niitä videoita 2 päivässä. Mut koska melkein kukaan teistä ei pidä näistä videoista, tai no jotkut kyllä pitää, mutta ei kaikki. Mä luulen niin, että suurin osa ei pidä näistä videoista. Koska te olette aina laittanut kaikkien kommentteihin ja kaikenlaisia sellaista. Niin ei teidän ole pakko tilata yhtään mitään pakko. Ei oo yhtään pakko, mutta jos tahotte ja tykkäätte mun videoista, niin sitten voitte tilata. Mä kerron sitten 2 viikon päästä, jos te katsotte tätä videoa niin kuin just nyt, niin sitten mä tuun kertomaan, tai mä en lupaa mitään, mutta mä tuun ehkä kertomaan sen kanavan nimen ja sit mä oon ehkä tehnyt sen ja mä vielä sanon kerran niin, että laittakaa kommentteihin ihan mitä tahansa sarjoja, Hunger Gamesia, Skywarsia ja kaikkea ihan mitä tahansa. Ja mä lupaan niin, että mä yritän olla matkimattaan Master MC PvPtä ja myös Deataakin. Mä yritän olla matkimatta niitä. Mutta te voitte laittaa kommentteihin, jos mä oon matkinut niitä niinku jossakin kohtaa, niin siinä mä tiedän niin, että mun pitäisi alkaa vähän lopettaa sitä matkimista. Mutta sen takia mulla ei ole naamaa, mutta mä tuun saamaan naaman. Tai mitä mä selitän? Sit kun mä oon 12, niin siinä mä voin tehdä sellaisia videoita, joissa mun naama näkyy. Mut mä en oo vielä saanut tietokonetta, elikkä ei tarvitse sit niinku ääniä, että miksi et oo tehnyt videoita. Ja sitten mä saan jossakin vaiheessa tietokoneen. Mut mulla ei enää ole tietokonetta, niin mä en voi oikein tehdä tietokoneen videoita, mutta te voitte silti sanoa, jos mä tekisin jostakin jutusta videoita nytten. Ja jos saa tarpeeksi likeja, niin siinä mä teen lisää videoita niinku enemmän päivässä. Niinku 2 tai 3 videoa päivässä. Saatte itse ehdotella minkälaisia likeja, tai mitä mä selitän. Minkälaisia videoita mä tekisin. Mä oon puhunut tässä aika paljon jo kaikesta. Niin ehkä nyt olisi vähän aika lopettaa tää video. Ja sit se olisi sitten. Heippa hei!